Kuluttajat ovat tottuneet siihen, että sähkön hinta nousee tasaisesti joka vuosi. Erityisesti talven kulutuspiikit näkyvät sähkölaskussa. Tänä vuonna kuitenkin sähkön hinnassa on tapahtunut jotain poikkeuksellista. Sähkön tukkuhinta on laskenut jo viime kesästä lähtien ja se näkyy myös kuluttajien sähkösopimusten hinnoissa. Esimerkiksi toistaiseksi voimassa olevan sähkösopimuksen hinta laskee huhtikuun alussa 17%. Nyt tämän kevään hintataso vastaa suurin piirtein vuoden 2008 hintatasoa. Usealle kuluttajalle voi olla epäselvää, mitkä asiat vaikuttavat sähkön hintaan. Sähkön tukkuhinta on laskenut, koska pohjoismainen vesivarastotilanne on tällä hetkellä erinomaisen hyvä, erityisesti Ruotsissa ja Norjassa. Yli puolet pohjoismaiden sähköstä tuotetaan vesivoimalla. Myös taloudellinen tila vaikuttaa. Sähkön kysyntä on vähentynyt, samoin kuin myös lauha talvi on vaikuttanut sähkön kysyntään. Kaikki hyötyvät hinnan laskusta, mutta tietysti suuremmat sähkönkäyttäjät, kuten omakotitaloasukkaat, joilla on sähkölämmitys, hyötyvät kaikkein eniten. Kuluttaja varmasti kiinnostaa, mihin suuntaan sähkön hinta taas muuttuu tästä eteenpäin. Eli jatkaako hinnat vielä laskua vai onko kuitenkin tulossa dramaattisia hinnan korotuksia? Tulevaisuuden hintakehitystä on todella vaikea arvioida, mutta siihen vaikuttaa tietysti se sähkön tarjontatilanne, vesivarastotilanne ja toisaalta sähkön kysyntä. Eli jos talous tästä lähtee uudelleen nousuun, niin voipi olla, että myös sähköhinta lähtee uudelleen nousuun. Mikäli haluaa, että oma sähkön hinta seuraa hyvin tukkuhintaa, kannattaa valita sellainen sopimus, joka päivittyy mahdollisimman usein vuoden kuluessa.